Tervetuloa tekemään tätä meidän ensimmäistä eli helmikuun lihaskuntohaastetta. Ja tää kohdistuu tänne keskivartalon vatsan alueelle. Ja tässä mä oon saanut Nellin ja Jessikan avustamaan mua ja näyttämään nämä liikkeet. Eli ensimmäinen on ihan perus vatsalihasliike, voitte rupea tekemään. Kädet kevyesti korvilla, leuka irti rinnasta ja 10 kertaa aina uloshengitys tulee kun nostat ja sisähengitys kun lasket alas. Ja lavat irtoaa, liike ei ole suuri, koita pitää vatsan litteenä ja tehdä siellä syvillä vatsalihaksilla töitä. 10 kertaa ootteko laskenut? Yes. Sitten lähdetään tekemään kylkeä. Eli Nelli näyttää nyt tästä helpomman version ja Jessica näyttää tämän vaativamman. Eli menet kyljelleen, Nellillä on polvet koukussa, Jessicalla jalat suorana. Ja lähdetään nostaa kylkeä 10 kertaa sieltä ylös ja hitaasti kevyesti alas. Ja et lösäytä sitä kylkeä sinne alas lattiaan, vaan kevyesti kosketus ja sitten heti takaisin ylöspäin. Just. Ja koitat ajatella, että olet niinku 2 seinän välissä ja siellä lähdet nostamaan kylkeä. Ja vielä vähän suoraksi. Noin, oikein hyvä. Ja rutistaa sieltä kyljestä. Alkaako olla 10 täynnä? Yes. Sitten palataan takaisin tähän vatsarutistukseen. Eli 10 kertaa uudestaan lavat irti. 1, 2, 3, 4, 5 ja kantapäät myös voi olla siellä irti lattiasta. 7, 8, 9, 10. Sitten toiselle puolelle kyljet myöskin. Eli joko jalat suorana tai jalat koukussa, kynäkäsi siinä lattiassa. Ja lähdetään nostaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Viimeinen liike tässä sarjassa on tämmönen vatsalihasliike, jossa Nelli tekee helpompaa, Jessica vaativampaa. Jalat joko ylhäältä tai alhaalta lähtee ja pyörätään ympäri tai nostetaan. 1, 2, 3, 4 ja nojaa taakse. Vatsa tekee töitä. Onko Jessica laskenut? 6, 7, 8, 9 ja 10. Okei, siinä tuli 50 liikettä ja jotta me saadaan se 100 kasaan, eli 100 lihaskuntoliikkeen haaste, niin tää sarja pitää tehdä uudestaan. Eli pikkusen voit taputella ja sitten me lähdetään tekemään vielä homma alusta. Eli perusnosto, kantapäät voi sejoittaa irti lattiasta ja lähtee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10 kylki. Ja nostot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, muista hengittää, 8, 9, 10. Takaisin vielä vatsat viimeisen kerran. Kevyesti kädet ja lähtee nosto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Viimeinen vielä toiselle kyljelle sarja ja lähtee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja vielä viimeinen jalkaliike sieltä, joko nostot tai pyörähdys. 1, 2, 3,
7, 8, 9 ja 10. Hyvä, sulla vielä siellä. Eli nyt minä haastan itseni ja samalla kaikki muut tekemään 100 lihaskuntoliikettä joka päivä. Joko näitä liikkeitä tai jotain muita liikkeitä, mutta tässä yksi esimerkki. Jes, kiitos.